Ei voi video vaan. Jampaa aina tasalla. Se hieno kätkee. Nyt lähtee. Hei. Jos me lähdetään porukalla. Passe ensin ja me tullaan nimenomaan. Jos on jotain, jos nukkuu taas, niin pihalle vaan. Eikö me lähdetään Me lähdetään porukalla. Eikö me näin kuitenkin? Ville pilasit sitä. Pilasi toisen polttarin ilon juu. Niin aivan. Mä menen Oltais saatu hyvä video, kun lähdetään nyt porukalla. ainoa kenen tukasta saa sen verran kiinni. No, Kyllä. Jampa taikka vielä just taisi jotain. No tuossa heulasta. Kyllä, aika harvaan se on tuo Jampekin, jos se 75 syntynyt, niin sulla on tommonen komea. No mietin nyt minkä ikäinen itse on. 72 synty saa 35. Niin. Jampa on 75 syntynyt, niin se on yli 30 kuitenkin. Vanhoja äijä tavallaan kaikki. Kun ikä loppuu kaikki. Mulla on omasta puolista. Niin, no siinä eläkepaperit on vetämässä. Bestman täällä, terve. Kato. Ei kuitenkaan Bestman. Jos tukka kasvaa, niin se on niinku olevinaan kalja. Niin. Helvetti. On vähän kortteja. Moi. Eihän siinä mitään. Meitä on 5 massajaa ja pannaan siitä sitten 6. Ai niin, Yksi maksaa ainoastaan. Silpu maksaa. Olen ennen pitkään, minähän se maksaa ennen pitkään vuoden. Sitten voi olla äijän rovi. Sillä on semmonen lipsakehäs, ettei antaa silpumaksaa. Joku voi itellä koveltua. Sähän sä tiedät, että meillä on suunnilleen sama salkka, mutta mulla on vaan se auto siinä. Niin. Kyllä se auto ihan näki tyhmä harkitti aluksi, otaks me se auto? Kyllä se nyt kannattaa. On se kannattaa. No tietysti, jos sen rahana saa niin sama lisää siihen, silloin se on. Joo, kyllä se kannattaa ottaa. On, tietenkin. ja siellä on edelleen. Vähän huonosti tuli, mutta eikö se riitä. on kiva tulla tuota visasta käyttöön. Ekaa kertaa oikeastaan tänään. Ja niin ihan portaana tietenkin. Perjantaina kävin hakemaan kaupan. Meillä oli siinä muutama kerran, jotka käyttää visaa, kun tuossa oli, mehän melkein puoli vuotta myytiin, oltiin kahden loukussa melkein, niin siinä joutui muutama kerran lisää vähän niin. Oli vaan rahat niin loppu, että oli pakko juttu, ei voinut mitään. Siinä oli jouluukin jotain, pikku lahjaa piti ottaa enää. Muuta kuin visaviin. Paljonko sitä pisteä oli siellä vielä? Siellä kori varmaan. Ei oo kori. Puoli kori. 8 pulloa. Viski oli ainakin niin. Ei siellä paljon kyllä se olutta on, kun ei oo. Se on hyvä juominen. Olkoon se juuri auttaa. Ei kyllä meikäläistä varmaan hänet saa lähteä pois, mitä mä käytän. Mulla menee taas. No ehkä sitä riittää. Muuta lisää sanoa. Juodaan tiukkaa lisää sitten. Niin jos sille tuntuu, niin vedetään. Sanotaan vaikka uunaa siellä. Niin, nimenomaan. Ei siinä mitään. Mutta Tommikin pystyy aika väsyttämään. Pikkasen on joo. Miten tässä on se, että kaksi syntyneet? Joo. Kyllä meidän Tommet pitäisi koittaa. Mä olin paljon väsynyt, että tultiin tänne. Mä olin ihan niin kuin, että nyt ei tässä kuolema tulee. Nyt on tullut pari. Kello on kuitenkin vähän 10, niin mitä se kello oikein? Se on. Tulee 9 kuitenkin. On se enemmän. Ei jos 9 tulee. Tää on ihan amatöörit, kun on ihan pihalla. Ei kun tässä näkee, että turha se on kuvitella.
tuota tuokritsuja sitten. Niin on joo, närä. Suotiin. Oi joo. Emme mennyt. Renniä lakua siellä. Närästän siellä renniä. Hei, katsotaanhan me nyt vähän Euroviisuja. Katsotaan. Ei siinä mitään. Pari pitsejä. Ja sauna lämpimällä. Pitki sinne. Kyllä, minä olen sitä mieltä. Mulla oli yksi sauna lämmitykseen ja... konjakkipullot ja mulla on semmonen omeli, saatana sen kotiin viemään jotain viinaa. Siitä tulee enemmän sanoa siitä, kun mä otin. Tuleeko? Tulee. No niin, nyt saunatunnille. Kyllä sä Katjan tunnet. Se on tunne. Se on niin tiukka. Mutta ehkä se on parempi, että juotaan meidän nukkumaan. En mä mennä kämpille ja Juha voi ottaa pikku torsit, että tulee takaisin. Niin on, ei siinä mitään. Juha ottaa pikku torsit, tehdään siinä sen kunnolla. Vaikka pilataksi mieluummin, mä saan kaikki yhteen. Se ei ole mitään väliä. Mennään vähän katsomaan, kun leave me alone, I want to go home. Suomi voittaa. Pyydän, ei enää Euroviisuihin. Se on kyllä ihan Se on hyvä biisi kyllä, ei siitä. Kalamyyniä ja... Talouden morjes. Talo. Moro. Moro. Eikö tullut kaksi tilauskeskuksesta? I want to go home. Hei hei. Eli hei. Siellä joku vastaili, että hei. Hei, Sanne. Mä lähdettiin tulee taksipihalla. Haluatteko jalkapallossa niin monta kertaa sanonut ei sieltä turpaa ja hikkeli? Mä en ikinä hävinnyt, mä aina voitettiin kun mä pelasin. Meillä oli niin hyvä joukko, aina voitettiin. Kuitenkin Hesa Cupin pronssi. Oli se jo. Meillä oli. Pelasta Tommi Pudista siinä. Oli se. Ja hetki. Joo hetken tuli. Teki kokeilu. Sehän oli oikeesti silloin hyvä porukka, millä voitettiin se pronssi. Joo taksista aikaa ja vähän sitten Ja silloin laskettiin sitä elokuun alusta. Niin kyllähän me tyhjellä ihan. Meitä on 6 henkeä. Kiitos. Tää 5,5 on niin juokku, että se voi laittaa takaluppuun. Ootteko 8? Ei, kyllä vaan otka. Ei siinä Mikon on joutunut aina piekseen kaikessa lajeissa. Mut nykyään vituttaa kun kaukopalloa. Miten vittuuka mun on? Niin, mitä vittupalloa? Ei pitää. Syvemmälle. Iso fraadi on turha. Kyllä mä en suokin pelaa. Jos on joukkue, niin voi pelata. Onhan siellä jengi. Ne on maksanut jo osallistumismaksaa. Varmaan pikkuhiljaa tiputaan sarjan alemmas. Voi hyvin olla. Nyt oli aika lähellä. Aika lähellä oli toka vika auki. Niin. Työ nyt syvemmälle. Äläkää. Kuitenkin tässä on karppingin suverenisuus. Ei usko nyt kun kattoo. Suomi veti ihan oikeesti helvetin. Suoraan. Ehkä se oli oppinut radan. Pari kertaa se käyty vissiin. Oppinut radan, miten se voi vetää. Kyllä se vaan oli viikon takaisin. Aivan. Niin. Helppohan. Niin aivan. Mulla jäi hyvä mieleen, kun mä pääsin. Itse asiassa niin kiitos, mä pääsin. Sä taisit siellä alustyöllä. Jeskaan hyvä. Nyt hiljaa säkin. Ei jätkä. Nyt se on mennyt ainakin tauon jatkamaan. No niin, hyvä. Heitä sitten pihalle, ne tullaan kohta perään. Mitä vittua. Ei, en oo ikinä nähnyt sitä. Hei, nyt mä haluun jutella Herren kanssa. Ei jutella. Se on niin vaadissa. Joo, mennään. Tarjoat ne jotain. Olemme hetki. Mä annan vaan vauhtia. Täällä ei juttaa Herrestä. Olkaa terveys Juha tähän videolle. Kiitos Linda. Kiitos, oli kiva, että tulit käymään, mutta olisin toivonut, että olisi jo ollut mukana loppuun asti.
Joo, vähän parempaa turnauskestävyyttä olisin toivonut. Kiitos. Oikee meininki. Hyvä, että joku muukin on käynyt kuin minä. Ei mitään hätää. Rock and roll. Juha Pärkkä.